Sikaritestiä taas hapukkailee. Tällä kertaa mulle ihan uusi tuttavuus. Vega Fiinan Perla Tubos. Ei mitään tietoa vaan minkälainen tää on muuta kuin se on nikarapualainen. Ja pitäis olla ihan laatumerkki. Tän mukavan kokoinen pieni tämmönen sigari. Normi sytkäriin verraten, niin ja paljon suurempi. Ja tässä samalla sitten täytän taas tätä mun sikarivihkoakin. Täältä näkee muutamia asioita hyvällä käsialalla. 3,5 euroa se on maksanut. Ja se on ostettu Kontinenten tuosta tavaratalosta, Portimaasta. Siinä on joku mikähän lie sikarikauppa, se nyt olikaan tasan tupakkikauppa. Aika hyvin läks. Veto on ainakin tällai kylmään hyvä. Sikari myös tuntuu hyvältä, vähän pehmoselta, mutta aika jämäkkä kuitenkin. Kokeillaan sit tulen kanssa. Tämä on selvästi voimakkaampi kuin mitä viimeksi on tullut polteltua esimerkiksi Leo Jimenez, ei ollut mitään verrattua tähän tässä alkuvaiheessa. Tätä voisi sanoa ihan erinomaiseksi. Tässä on heti tämmöistä rotevaa luonnetta. Ihan makoiselta maistuu ja näyttäisi palavankin aika hyvin. Mut katsotaas kohta, kun se on vähän pidemmän. Perla on mennyt puoli väliin. Ja täytyy sanoa, että tää on aika mukava poikkeus viimeaikaisista sigareista, mitä on tullut polteltua. Tässä on ihan selvästi jotain rotia. Siitäkin huolimatta, että meikälä juo tällä kertaa tällaista somerespyytä. Joka ei kyllä ole hirveän huonoa. Niin tässä sikarissa on jotain rotia. Tää on hyvin voimakas, mutta ei paha, ei kitkerä eikä mitään sellaista. Tää on tosi voimakas sikari. Tästä tulee aika monta kertaa mieleen, kun tätä imasee ja maistelee, että niin kuin se olisi jotain tulista ruokaa. Monta kertaa, jos sanotaan, että sikarissa on pippuria, on esimerkiksi mustapippuria monesti tai valkopippuria, niin se ei välttämättä aina hyvä asia, mutta tässä on ihan selvästi jotain paljon vahvempaa. Täällä päin syvää paljon piripiripippuria tai mitä liian maustetta nyt onkaan. Jotain paprikan sukulaista se on, niin tästä tulee aika hyvin mieleen se. Ja meikäläinen tykkää kyllä. Totta kai siis miedommat sikarit on hyviä ja jees. Mut tää on oikein maukas. Tuhka on hyvin kiinteää. Tulee ihan sellaisia kiinteitä kovia papanoita. Jopa näin hyviä. Että tää on ainakin taitavasti kääritty yksilö. Tässä on ollut vähän taukokin välissä ja tää ei oo sammunut silti. Eikä mennyt kitkeräksi. Tässä ei ole maku oikeastaan vaihtunut missään kohtaa. Tämä on aika semmoinen voimakas kaiken aikaa. Kyllä se vaan on maukas. En tiedä mikä olisi tämän kanssa paras kaveri sitten juotavaksi. Mulla on toi Somers Mysideri ollut tossa noin ja sitten oli viskikolaa. Niin se viskikola sopii kyllä hyvin tämän kanssa. Nyt voisi kuvitella helposti, että jos tällaisen polttaa, niin tämän voisi polttaa jonkun tulisen ruoan jälkeen. Niin se vähän niin kuin jatkaisi sitä ruoan makua. Imu on ollut, tai veto on ollut hyvä koko ajan. Tämä on palannut erittäin suoraan.
nyt on Vegafiin tullut niin loppuun, että vyö on hyvä irroittaa. Sehän lähtee oikein nätisti. Nyt jos tässä vyötä arvioitsee, niin tämähän on tosi siisti, yksinkertainen. Tässä kerrotaan merkki, eli Vegafina. Sitten siinä on keskellä sen lyhenne. Lisäksi siinä mainitaan, että se on käsin tehty. Tämä sikari Vegafina Perla Tubos on kyllä ylittänyt kaikki odotukset. Ja hyvät voimakkaat pippuriset savut se antoi. Vielä toi hinta, joka on hyvin edullinen, niin kyllähän sille nyt helposti pystyy antaa arvosanaksi 5. Nyt täytyy miettiä. Tässä on kyllä niin kaikki kohdallaan. Ihan aloittelijoille tämä ei välttämättä sovittaa niin vahva. Mutta kyllä tämä ansaitsee 9. Tässä on luonnetta ja rotevuutta kyllä ihan koko varren mitalta. Että ja kestää hyvin kauan näin pieneksi sikariksi kuin rauhasimeksi. Meinaan tämä sikarin poltto alkoi näköjään 20.30. Ja kello on nyt 21.15. Että kolme varttia on palanut ja kyllä tästä vielä 5 minuuttia ainakin imasee. Tein mittaan on näinkin lyhyeksi, niin yhtään mennyt kitkeräksi. Nyt tässä vaiheessa vaikuttaa siltä, että tämä saattaisi jopa pinsettiä tarvita, koska maku on edelleen hyvä. Tämä on paras tämän merkin sikari, mitä me on ikinä polttanut ja samalla ainoa, niin kyllä tässä 9 saa.